No, Sweco Suomen johtava rakennesuunnittelutoimisto ja Svecolla on ollut aina kärkihankkeita, mitä on Suomessa ollut, niin päässyt niihin mukaan jo alusta asti. Ja myös noihin ulkomaan kohteisiin pääsi jo aikaisessa vaiheessa uraa ja se oli mielenkiintoista. No, oma työ on tällä hetkellä todella kansainvälistä, koska mä oon itse asiassa sille suoraan Valmetin organisaatiossa sisällä Svecon työntekijänä. Kaikki tämänhetkiset projektit, mitä mä oon tehnyt tässä roolissa, niin ne on ollut Japaniin. Japanilaisten kanssa se yhteistyö on vähän erilaista kuin esimerkiksi tamperelaisten kanssa. Et kansainvälisiin hommiin, mitkä vaatii paljon matkustamista, niin ne rajaa paljon ihmisiä pois. Mutta jos olisi valmis matkustamaan enemmän, niin saattaisi olla vielä niin kuin enemmänkin noita reissuja. Niin kuin tulee niin kuin tosi monenlaisia niin kuin ympäristöjä, mihin pääsee suunnittelemaan rakenteita kautta sitten eri maihin, ympäri Eurooppaa ja ympäri Aasiaa ja Etelä-Amerikkaankin. Tietysti sit yleisesti, mikä Svecolla on hyvä, niin näitä hankkeet löytyy tosi semmoisia erikoisia ja mielenkiintoisia metroasemia, teollisuuskohteita, niin kuin Äänekoske, Metsäfibre, lentokenttä ja osuuspankin pääkonttori ja Espoon sairaalaa. Ja Svecolla on aika paljon kaikennäköisiä koulutuksia, niihin kannustetaan tosi paljon, että jos on vaan aikaa, niin käy niissä kaikissa. Voisin luulla, että Suomen parhaat mahdollisuudet omalla alalla kehittymään on Svecolla. Suosittelisin Svecorakennetekniikkaa, jos on niinku semmoista niinku haluhaasteita ja sitten semmoisia, että näkee paljon erilaista erilaisia projekteja ja sitten voi niinku ehkä sitten sen jälkeen päättää itse, että mikä on se oma juttu. Niin. Työporukka on myös todella mukavaa ja rentoa, että kyllä mä viihdyn täällä niinku kotona. Niin että kyllä tämä vaikuttaa niinku silleen, että nyt on parhaassa, mitä täällä Suomessa voi olla. Että se näkyy tässä työpaikallakin, että ihmisillä on hyvä olla ja ne viihtyy täällä. No, nyt ollaan tässä Svecon-konttorilla. Bussi on valmiina ja kaikki on bussissa ja matkalle valmiina lähtöä tuonne lentokentälle päin. Me ollaan lähdössä sitten Puolan Danskiin. Siellä on matkassa mukana meidän betonipuolen suunnitteluporukka ja sillä lähdetään viettää tätä meidän alueen virkistyöntymismatkaa.